No niin, morjesta taas. Kello lähenee 5, vielä aika pimeä ulkona ja olisi tarkoitus lähteä tekemään päiväreissu Vaassaan. Isä mennäisi traktorikaupalle lähteä, niin mennään katsomaan minkälainen yksilö siellä on, että onko sitä otettavaa. Lähdetään matka. Posotettiin tästä suorilta teiltä Kuopion ohi jo tänne ensimmäiselle kahvitauolle ja tässä oli ihan mukava aurinko, rupesi nousemaan tässä vaan, niin juo aamukahvia. Jatka kohti Vaasan seutuja. On siellä joku ollut. Fortune. Pensakone. Niin se on niinku pieni nyt tällä alueella. Tarvitsetko tässä sitten kytkintä painaa, kun se on sähköinen varmaan. Kytki onkaan, kun se on sähköinen, niin ei ole mitään tuntua. Ihan siinä sama jäänyt. Niin on ihan. Aika terävä jäänyt. Niin se on Niin minun. sanotta syöttöjä on suut. Niin se voi olla kassattaa tuohon kiinni se. Tuo, kun siinä on pitkä matka suoraan niin kuin vaijeri alakka. Joo, niin se ottaa kiinni. Se on tuo vientynyt. Se on vientynyt tuo. Se joku vähän vuotta tulee. Mikä eletku lettus? Öljy tuolla. Mitäs tekee mikä turpa sillä on? Liekko se orkki tuolla? Joo, niinhän siinä kävi, että traktorikaupat isä teki ja nyt on kone jo tullut tänne uudelle omistajalle. Siinä on käyty Aura-kaupoillakin, niin sapi etunostolaitteen käyttöön. Ja hyvä olla näitä lumikoneita aina vähän useampaa sortti. Tuolla se Volvolla taittaa pääsääntöisesti puske, mutta eipähän tarvitse välttämättä sitä käynnistä erikseen. Tämä etunostolaite on jälkiasennettu aikaisempien omistajien toimesta. Ja tänne hydrauliikka on otettu tuolta takkaa. Eli tässä on 4 näitä hydrauliikan ulosotteja, niin se on yhdestä näistä, niin tuosta on letkut vejetty tuolta pohjan kautta tuonne eteen. Ja nyt kun tähän tämän kääntyvän auran laitto, niin olisi tarvetta niin kuin toisellekin toiminnolle, niin tähän nyt on viritteellä 6.2 venttili. Sähköjä on tuossa vetänyt. Sain just laitettua. Eli tuo tulee tuohon väliin, eli se
pääsääntöisesti toimii nämä nostolaitteet tuolla vivulla, niin nyt siihen laitoin painonapin tuohon. Että tuota kun painaa, niin se saapi tuon auran käännettyyn, tai mitä nyt siihen haluaa, sinne tulee pikaliittimet, niin on niin kuin 2 toimintoa mahdollista käyttää tuolla keulalla. Tässä just tosiaan nuo sähköt saa vedetty, niin aika tiivisti tämä on rakennettu, että ei ihan noin vaan reikiä löydykään. Tässä on tämä digitaalinen mittaristo, niin tämä on aika ohut. Ja tuossa on sitten sulake kautta releboksi, niin sinne nyt lisäsin yhden relleen tuolle. Tuo on niin pieni tuo painokytkin tuossa, että sen läpi ei kehtää koko kelan virtoja viedä, niin tänne on nyt releen lisätty siihen. Tuo piti kokonaisena ottaa tuo metallinen kaulus, niin vaikka näette, että saumat on, mutta se on hitsattu yhteen, niin ei saanutkaan niin helposti vaan kylkkeen irti. Tuo lämmitin lähti pöhisemään, mutta ei anna tässä nyt häiritä. Tässä on tosiaan tuo alkuperäinen sulake releboksi. Tuossa tuo 30 on niinku tuonne, ilmeisesti jos oikein ymmärsin, niin tuonne niinku ulkoiselle laitteelle tuolla takana pistake. Niin siitä nyt kaappasin niinku virran ja tuonne laitoin, täällä oli tyhjiä relepohjia, niin yhden ihan perusrelleen tonne paikalle, niin se nyt on nätisti siellä. Niin ei roiku ihan missä sattuu, niin kuin yleensä on meikäläisilläkin tapana niitä laitella. Niin halusin nyt vähän siistimmin laittaa. Ja nyt tuolta kun painettaa nappia, niin tuolla relen naksaa. Ulkosauna viimeistelyyn piti tulla kaveriksi tänne, vaan arvasin ihan meettäsemään näihin konehommiin. Eipä se mitään, ihan mielellään näitä tekee. Joo, nythän se on tupla ja venttiili paikalla ja aurakin kääntyy. Tuommoisen yksinkertaisen rauhan tein, että tuli vähän ulomas tämä venttiili tuosta ja yhdet uudet letkut ja tuo väliin ja sitten tuohon suoraan vaan pikaliittimet. Niin no ihan järkevällä paikalla vielä sop tästä sille niinku aika hyvin vaihto. Mutta eivät ole ihan tuolla niinku ulkona, että on vähän raottaa suojana tuossa. Nyt sopi aurelle. On siinä kaikkea muuta isä jo kerinyt tähän tehdä, muun muassa tuo pakoputken pää, sehän oli ihan suora vaan ylös ilman läppä, niin nyt on pieni mutka siinä ja tässä on tää ulosoton nopeus valitsin, niin tulee tuonne vaijeri. Tuo vaijerin kuoli oli vääntynyt, niin se ei antanut laittaa nopeampaa ulosottoa päälle, vaan sekin on nyt korjattu näköjään. Pientä öljyvuotto on tuossa tämän puolen tämä ulosotto, niin se vuoti tuolta kyljessä on tuommoinen tumppi, mikä on vaan lyöty. Sieltä tuli ihan loronna, että luultavasti on tämä mennyt tai sitten tämä itse koppa jompikumpi nyt vuotta, koska täällä ei minun mielestä pitäisi edes olla öljy. Se nyt vaihtoi nuo päikseen äsken, että kunhan me saan sähköt viimeistelty, niin katsottaa sitten, että vuottaako se edelleen täältä vai onko se muuttunut tuonne, että onko vika täällä pesässä vai tässä sisäosassa. Temosorilla mitataan. Ei se nyt vouva. Ei se iso tarvi olla vika, kun öljy tullut reille. Huomenna voisi tehdä pientä vertailua huviksen nyt kun tässäkin talossa niin 3 Fordia, niin katsottaa vähän miten ajattaa vierekkäin ja katsottaa vähän miltä ne näyttää. Siinä on tämän tilan 8. traktori, poikkinpuolimmainen ja kaikki on ollut Fordeja tai Fordson tekstoja.
Se on sitä merkkiuskollisuutta. Just tässä eroja kahtelin vähän, niin tuossa on korkeamman näköinen konepelti, kun se on tankki tuossa koneen piellä. Vaikka tää niinku periaatteessa pitäisi olla vähän ehkä isompi, en tiedä. Tässä tehdään niinku korkein koppi, kun se on vähän eri malli. Nätti rivi. Tuo 78 tuo takapotku. Tää oli 85-86. Ja tuo 95 tuo. Me lakkailla viimeisiä Fordeja, siinä on jo New Hollandin merkki tossa. Kaikki on turpoja. Tästä en ole ihan varmaan kuin orkkisturpo, ainakin tarrat on kyljessä. Koneita riittää. Tämähän oli mulla hallityömaalla silloin lainassa pari vuotta. Korkkele se nostaa tää etunosto laitettu. Vies se esteiden yli. Tästä on ihan varmaan kun tää on orkkisturbo. Ja siinä kyllä tarra on kyljessä, että se saattaa vaikka olla. Tää on jälkiahettu neloskone ja jälkiahettu kutoskone. Perinteinen mittaristo. Tässähän on niinku hidas, noppea vaihe valittain tällä. Ja sitten on 4 vaihetta eteen ja 1 taakse niinku sitten toisella, että tässä on kyllä tilava koppi näissä vanhemmissakin tasainen lattia ja tää on sisusta vähän vaihdettu uudet samanlainen koppi se on tuossa 820-säkin aika pitkälti. Se on pykälä uudempi vaan kopin muoto, mutta hallintalaitteet ja mittaristot on aika pitkälti samat vielä. Tuossa sitten on jo ihan erilaiset tuossa. Laittaa vähän järjestystä. Pitää vielä tuohon laittaa radio toimimaan, se ei ole oikein kytketty virrat. Tässä on kyllä nätti ääni tässä kutosessa. Niin, katsotaan onko kääntöympyrä pienempi. Siinä on tuon uudemman versio. Tässä on taas erilainen vaihdelaatikko. Tässä on niinku eteen hidas ja nopea alue ja pakki ja sitten on vain 4 vaihetta. 4 nopeusaluetta niinku jokaisessa. Tämä on jo taas pykälä erilainen mitä tuossa takapotkussa. Totta, että sattuisiko miten lähelle.
Näissä on pikkusen erilaiset nämä etuakselistot näissä, niin mielenkiintoista, että miten kääntöympyrässä onko eroja. Ei siinä kyllä juuri ole. No, tässä 820 tosiaan tämä vaihekeppi sen verran erilainen tuohon takapotkuun verrattuna, että siinähän oli niinku tässä pelkästään nopea ja hidas ja täällä oli niinku pakki. Eli siinä oli vaan periaatteessa pakille 2 nopeutta plus pikavaihe tietysti. Tässä se on niinku pakki valittaan tuolta ja sitten on pakille 4 vaihetta niinku lisäksi plus pikavaihe tässäkin. Tässä on se huono puoli, mitä itse on tällä ajanut, että ajat vaikka eteenpäin niin kuin nopealla niin kuin ykkösellä, eli periaatteessa niin kuin vitosella. Ja sitten haluat pakille, niin sun pitää laittaa pakki ja tämä vaihtaa aina 4, koska se muuten tuolla pakki ykkösellä on ihan saatana hidas. Tässä sopii kyllä keppiinä, jos tietyssä tilanteessa, niin kuin lumihommissakin, niin veivata aika reilusti. Sinällään siinä takapotkussa antaa tämä vaan nopealla puolella ja sitten tällä tehdään tällä vaan vaihtaa pakkia. Että se on yhdellä kepillä pärjäävä siinä monesti. Tässä sitä on pikkupoikana tullut istuttu. Penkillä ei ole hyvä istua ja piakopisana katton, kun pellollakin epätasaisessa paikoissa, vaan siinä sitä vaan viihtyy. Ja vielä pienempänä kuulemma tuolla oli kaikkea rassellia rukkasta täynnä, niin tuolla pötkötettiin. Ei nyt mahu ennen kyllä. Nyt ollaankin tästä uudemman kyyvissä, niin tässä on tosiaan tämä vaihteisto jo vähän modernimpi. Ja tässä kytkinkään niin kuin on sähköinen. Eli tämä on tämmönen tosi veltto, mikä vähän opetuttaa. Tälläkin pystyy liiraamaan kyllä, mutta tässä ei tosissaan ole semmoista tuntumaa oikein. Ja vaihteisto on tosiaan hyvin erinäköinen. Tuolla on niinku hidas nopea puoli. Tuossa on vappaa ja pakkia eteen ja sitten on nämä vaihealueet niin kuin tässä 1-4. Eli nyt se on tuolla pienemmällä ja sen näillä napeilla vaihetta sitten isompaa ja pienempää, niin ei tarvitse kytkintä sinne käyttää se vaihtaa. Sitten jos vaihtaa tuonne nopeammalle alueelle tuosta vivun, niin sitten se taas lähtee niin kuin 5 kerremmän napeilla vaan isommalle. Tämä periaatteessa kulkee yhtä kovasti eteen ja taakse minun mielestäni. Tämä on semmoisessa niin kuin lumihommissa esimerkiksi hyvä tässä pihassa pyöritellä. Eteenpäin ja taaksepäin. Ja ei tarvitse niin kuin näitä koske siihen välttämättä. Joo, pitäisi kuulemma radio vielä saada toimimaan. Se nyt ei ole herätevirta oikein kytketty. Niin on aina niin kuin pielä, kun on virrat pielä. Sitä ei saa sammutettu. Tai se ei sammu itseksi ja kun virratkin on. Pitää tuohon radioon vielä vähän perehtyä tässä, kun on teillä käymässä ja auttelemassa nyt. Aina vähän puuhata kaverin. Nyt on tästäkin saatu viimeisetkin sähköviat selvitetty. Siinä ei sisävalo sulakepalo aina kun laittoi virrat piele. Ja radio oli kanssa varastettu tuosta, vaikka se on sulaketaulun mukaan eri sulakkeella. Niin ei radiokat toiminut. Täältä katon kautta pääsi sitten tuonne radion johtoihin käsiksi. Aikamoinen apikosepostus se oli. Vähän otin ylimääräisiä pois ja teippasin nyt sen verran, että nyt ei ota runkkoon kiinni avonaiset apikot. Ja löysin alkuperäisen radion johonkin, että se nyt on oikein sulakkeen kautta tuolta ja laitoin, niin radio toimii. Ohjekirjassa luki, että sisävalo ja sitten auksillari joku oli saman sulakkeen alla.
Ja sitten kun tuolta se poltti sulaketta aina kun laittoi virrat päälle, jos virrat ei ollut päällä, niin sisävalo toimi ihan hyvin. Niin se iski maihin tuon piuhan ja sitä tässä vähän aikaa piti metsästä, että mistä se johtui. Niin täällä on tupakasytytin paikka. Ja tästä kun mittasin, niin tämä oli niin kuin koko ajan maissa. Niin kuin, siis yhdessä nämä plussa ja miinus. Ja tässä on sitten toinen tämmönen pienempi. Tämän otin sitten lopulta pois, niin sillä on apikoilla tääkin tehty haarotus apikoilla niin kuin tuosta tänne. Niin se oli se plussa lähtenyt irti ja siellä ei ollut mitään suojia, niin se otti maihin kiinni. Ja tää on ilmeisesti tää on niin kuin maa ohjattu jollain relleillä, eli virran kun laittaa päälle, niin tänne tulee maa. Virta on niin kuin jatkuva koko ajan tuolta, sama kuin se on sisävalossa, niin kuin aina kun on päävirta vaan päällä, niin sisävalo toimii. Niin tosiaan sitten kun virrat laittoi, niin se tänne antoi virta ja se täältä maadotti sen ja sulakepalon. Nytpä toimii nekki. Ja tähän on ihmetelty, että mikä se on tämä tämmönen johto mennyt penkin alle tuolla, kun se ei mitään tehnyt. Nyt kun sen sai tuon korjattu, niin tässä on ilmapenkki. Niin nyt se tuosta sopi painetta pois ja siellä kuuluu mikrokytkin. Niin kun pitää pohjassa, niin se nyt tuolta takaa kautta virra antaa tuolle pumpulla, niin se pumppaa vaan ilmanpainetta lisää tuonne. Nyt toimii kaikki. Ja sitten pääsittekin seuraavan potilaan kimppuun. Tässä vähän vielä iltapuhteena aloiteltiin. Eli tähän on kansiremppa tehty vasta, oliko se tänä vuonna vai viime talvena. Siitä syystä, että se vähän niin kuin hävitti nestettä ja teki painetta sinne järjestelmään, niin kansiremontti siihen tuli, mutta se edelleen tekee sitä sammaa, niin nyt tässä testataan vielä sylinterikohtaisesti kaikki, että antaako joku sylinteri niin kuin ilmaa tuonne jäähdytysjärjestelmään, että onko sillä niin kuin putki mennyt, että vuottaako se sylinteri putken kautta nyt tuonne vesitilaan jostain. Eiköhän tää tälle illalle taas riitä, niin lähtee tuonne kodalle makkaranpaisto ja saunuun. No niin, oli taas aika haipakka tuo loppu remontit tuossa, niin tehdään siitä pieni kooste tähän loppuun nyt, niin joo, tuosta 820, kun se on vähän ilmeisesti nesteitä pikkuhiljaa hävittänyt ja vähän tuntuu, että tekee painetta sinne tuonne jäähdytysjärjestelmään. Tehtiin tuo ihan kunnollinen ohivuotomittaus tuosta jokaisesta sylinteristä ja kyllähän ne aika väljiä suuri osa oli, että tässä tosiaan, että 50% jos on tai enemmän, niin suositellaan koneremonttia. Tuossa ne oli sillä 670 hujakoilla suuri osa ja mitattiin sitten huviksi sen niin kuin yläkolokohassa ja alakolokohassa, niin huomasi, kun osa sylintereistä oli niin kuin ylhäällä väljä, mutta alhaalla saattoi olla niin kuin parempi tai toisinpäin, että se vähän meni. Tuossa on niin kuin taulukko, mitä mitattiin sitä. Ja tuo mittaus tosiaan tehdään sille, että siihen laitetaan tuohon suuttimen paikalle tuo adapteri ja siihen tuo pikkuinen paineimalletku kiinni. Sitten tuohon testeriin laitetaan importtiin paineilma ja tässä vaiheessa säädetään nyt tästä mittarista se niin kuin tuonne nollaan se luku ja sitten tökätään tuo pikaliitin sinne
sylinteriin kiinni, niin se näyttää sen ohivuotoprosentin, että miten paljon sitä painaa. Mistä nyt painaakin. Noista luultavasti männän renkkastahan se vuottaa kun vasta tehty kansiremontti, mutta siitä huomasi saman tien kyllä, jos siellä joku venttiili vaikka vuotas, niin ja sen pystyy kuuntelemaan myös sitten imusarjasta tai pakosarjasta, että kuuluuko se hinnä, jos se tosissaan niin työttää ihan solokennan läpi, mutta tässä tapauksessa se tuonne alakertaan vuottaa. Ja kyllähän tuo traktori on aina huohottanutkin paljon, että tunteja oli siinä, mitähän se sanoi äsken, reilu 20 000 tuntia alkuperäinen lohko, niin ei se ihme olekaan, tai on jo vähän. Mut muutenhan tuo niin vielä ihan toimintakuntoinen, että käynnistyminen on vähän jo työllämpää nyt, kun on sen verran väliä, mutta ja sitten tehtiin tuo testi tuohon jäähdytysjärjestelmään, niin ei se ainakaan nyt tuossa väriä kyllä muuttanut tuo neste, että joko se ei nyt niinku antanut tuolla, mitä tuossa jonkun aikaa yritettiin, tai sitten se ei vaan vuuva sitä pakokaasua sinne järjestelmään, vaan se tulee se ilmakuplat muualta. Ja tuossa vähän huomattiin, että vähän on märkänä tuo syyleri, että se voi olla se syy, että se nestettä hävittää ja ilmaa kupli, niin syyleri vuottaa sen verran vähän sieltä, että se kerkki niinku haihtuu melkein ilmat. Hyvin vähän oli niinku kosteena. Joo, tämmönen Ford-aiheinen video. Vähän kaikkea sekaisin siihen ympättynyt taas, kun tuli käyttöön tuolla kotipaikalla. Ja uusi asukkikin sopeutui talloon ihan hyvin ja nyt on viimeisetkin pikku fiksakset tehty, niin on taas hyvä traktori ajella. Mutta tämmöstä tällä kertaa. Ei kun ensi kertaa. Moro!